No niin, tervetuloa tänne uuteen Minecraft-jaksoon. Tänään me aloitetaan pelaa tätä nimeä. Et varmaan luon tässä uuden maailman. Luo uusi maailma, joo. Mikäs tän nimi voisi olla? No en vielä tiedä, mutta laitetaan täältä noin huijaukset päälle, niin on vähän helpompaa. Noin. Ja ehkä aina päivällä, niin on vähän helpompaa. Ja sitten luodaan tästä. No niin, tästä se alkaa. Mä en varmaan tehdä rautakamat tässä jaksossa. Teillä on varmaan puukamoilla niinku selvitä. Katsotaan sitten sitä sitten. Tehdään kaikki. Okei. No kohta jo pääsen tänne. Voin selvitä, mutta No niin, okei. Mitä vois nyt eka tehdä? Ehkä vois hakkaa tätä possua tossa, se näyttää mehukkaalta. Sitten vois ihan niinku ekana ennen kuin mä teen mitään, niin ehkä vois mennä hakkaa vähän puuta. Koska se on se ensimmäinen alkuvaihe, mitä Minecraftissa tehdään ennen kuin tehdään niinku mitään. Et joo. Mä melkein putosin tonne, herranjestas. Siis tonne mä melkein niinku putosin. en tiedä. Mitä ihmettä? No onneksi en pudonnut. Noniin, hakataan sillä puuta tällä leemaan munalla. Noin. Siitä tolleen. Noin. Otetaan se pelväpuuta tästä. Jätetään se keskellä. Tehdään 12 noita lautoja ja 1 crafting tableja. Hakataan vähän lisääkin. Et varmasti nyt riittää. Et joo. Mutta sitten me voitais tehdä vähän pari keppiä. Elikkä siis 8. Mitä vois sitten tehdä? No ehkä vois tehdä niinku jotain noilla puilla. Ja taas, no niin nyt yritäis tehdä ne. Mulla on nyt 9 keppiä, se varmaan riittää. Ja rautahakku tietenkin. Noin. Siitä saatiin meille uusi rautahakku. Ja tehdään siellä arkkuvarmuuden vuoksi. Miksei tehdä vähän pikapuitakin? Tietenkin me tehdään pikapuita, mitä sä ajattelit? Ei me mitään hirveästä tehdä, vaan pikapuita. Okei? Mä melkein taas putosin tonne, herran jestas. Toi on hauskaa. Okei. Nyt katsotaan, ettei tuolla merizombeja tuolla vedessä. Ei taida olla. Se tarkoittaa, että hypätään vaan. Voi hitsi, toi on mä niin kauan tuolla vedessä, että siellä varmasti olisi tullut joku merizombi mun perään. Mulla ei oo ainakaan rauhallisella tää. Okei. No sit me vähän kävellään tässä ja mä oisin etsiä joku mainuupaikan tässä nopea. Okei, mä löysin meille tämmösen pienen mainuupaikan ja menin off-kameralla vähän etsimään. Tää ei oo mikään luola, mutta on semmonen just sopiva meille. Eka mainitaan tässä semmoset ehkä ainakin 3 kiveä. Ja 4 tuli ja 5. No niin 5 kiveä, sillähän me saadaan jo kivihakkuja. En mä mitään muuta ei saada. Lapio, ei miekka. Mahtavaa. Okei, sit voitais hakuilla vähän hakkaa näitä puunlehtiä. Okei, eli palataan. Ja ei kai tässä sitten mitään muuta voi tehdä. Enää nauhoittaa aikakin loppuun, niin En mä tiedä. Ehkä mä hakkaan vähän